Moikka! Käydään tässä videossa läpi Sony FS5 käyttöä. Ensimmäinen asia, mikä on hyvä tehdä aina kun ottaa uuden kameran käyttöön, niin laittaa ne tehdasasetukset. Se on hyvä tapa varmistaa se, että siellä ei ole edellisen käyttöön jotakin omia asetuksia jäänyt päälle. Tehdasasetukset löytyy, kun mennään valikkoon ja sieltä ihan toi viimeisin valikko ja sieltä vielä viimeisin kohta, Initialize. Siitä kun painetaan, niin päästään tehdasasetuksiin. Seuraavaksi valitaan se kameran tallennusformaatti. Se löytyy niin ikään menusta ja siellä on toi toinen valikko ja siellä Rexet. XAVC HD on hyvä HD-formaatti, se on Sonyn omaa pakkausmuotoa, tekee MXF-tiedostoja. Meillä on lisäksi 4K-mahdollisuus, me voidaan valita se tai outputtaa Sony RAWta erilliselle tallentimelle, jos me halutaan silleen tehdä. Mutta tehdään me nyt toi HD. Ja sieltä valitaan myös se Rec-formaatti. Haluan ottaa 25 fps, niin mä valitsen tuolta sen. Ja vielä ennen kuin päästään kuvaan, niin formatoidaan vielä kortti. Menusta löytyy sieltä viimeisestä valikosta aika loppupuolelta toi Media Format. Pistetään se vielä päälle tuosta noin. Okei, jos me ollaan laittu tehdasasetukset, niin kamera menee silloin täydelle automaatille, jolloin se tekee kaikki valotukset ja tommoset sun puolesta. Ja kun me halutaan se pois, niin tuossa kameran kyljessä on toi Full Auto, niin painetaan siitä, niin me saadaan kamera hallintaan. Kameran aukkoa me voidaan säätää täältä Iiriksestä. Ja tuossa on yksi tommonen namiska, millä me päätetään, että säädetäänkö me aukkoa vai ND-filtteriä, niin se kannattaa katsoa, että se on tuossa Iiris-kohdassa. Jos me painetaan kameran kyljestä Iiristä, niin silloin se kertoo, että se menee automaatille. Sinne tulee toi pieni A. Mutta pistetään se nyt vielä pois. Niin nyt meillä on toi rulla käytössä, me voidaan sillä vaihtaa tuota aukkoa. Meillä on sen lisäksi ISO tai gaini. Ja sinne pystyy valikosta ohjelmoimaan 3 muistipaikkaan sun omat ISO-asetukset. Eli siellä on low, medium ja high. Ja sä pystyt itse säätämään niitä. Se, että kun halutaan kuvata sillä optimaalisella sensoriherkkyydellä, niin yksi vaihtoehto on käyttää gainiä ison sijasta. Eli valikosta voidaan laittaa gain päälle. Silloin me tiedetään, että aina kun me kuvataan lowlla, eli 0 desibelillä, niin silloin se on siinä natiivi-isossa, eli se ei herkistä yhtään turhaan sitä kennoa. Koska se natiivi-iso, se on riippuvainen myös siitä kuvaprofiilista, mitä sä käytät. Valotukseen liittyy myös ND-filtteri. Kamerassa on sisäänrakennettuna tämmöinen mekaaninen filtteri, jossa on 3 asetusta. Ja sitten se ilmoittaa clear silloin, kun siinä ei ole mitään filtteriä. Meillä on myös mahdollisuus käyttää portaatonta ND-filtteriä. Se toimii silleen, että meillä on tämä Iris ND-kytkin kohdassa ND, että tuolla voidaan muuttaa sitä. Sitten meillä on toi preset-kohta variables ja sitten tämä kytkin vielä silleen, että laitetaan se ND sinne päälle. Niin nyt tuolla rullalla meidän on mahdollisuus muuttaa sitä ND-filterin voimakkuutta. Ja ND-filterissä on se hyvä puoli, että se ei vähennä sitä syväterävyyttä kuvassa, jos me halutaan pitää aukko kuitenkin samassa, mutta pudottaa sitä valotehoa, niin voidaan käyttää silloin ND-filteriä. Näiden FS5 mukana tulee tämmöinen kittilinssi, jolla on mahdollista tarkentaa automaattisesti. Tarkennuksen säätö löytyy tuolta kyljestä, fokuskohdasta. Siellä on joko automaattitarkennus tai manuaali. Automaattitarkennus koittaa löytää sen kohdan, minkä se luulee, että sä haluat tarkaksi ja tarkentaa siihen. Jos meillä on se manuaalilla, niin tarkennus löytyy tuosta linssistä. Silloin kun me ollaan manuaalilla, me voidaan pikaisesti käyttää sitä automaatilla painamalla tuosta push-autosta, jolloin se koittaa löytää sen tarkennettavan kohteen. Pinin sitä pohjassa, niin sitten se tarkensi tuohon rullakkoon ja nyt se on taas meillä käsikäytöllä. Se voi olla hyvä joissain tietyissä tilanteissa, missä haluaa nopeasti tarkentaa sen kohteeseen. Ja kannattaa aina miettiä se käyttötarkoitus, että halutaanko se pitää manuaalilla vai autolla. Automaattitarkennus koittaa aina tietysti hakea sitä kohdetta, minkä se tarkentaa. Jos on vaikka haastattelutilanne ja taustassa on paljon tekstuuria, niin se saattaa olla, että se automaattitarkennus koittaa viedä sen tarkennuksen sinne seinään.
mikä ei tietysti ole toivottavaa, niin miettii sen käyttötarkoituksen, koska se on oleellista pitää automaatilla. Näillä kameroilla pystyy kuvaamaan S-logia, joka on Sonyn omaa semmoista logaritmista kuvaa, joka näyttää kuvatessa tosi harmaalta, mutta sen idea on säilyttää mahdollisimman paljon dataa kuvan tummissa ja vaaleissa alueissa. Oletusarvollisesti kuvaprofiili on kokonaan pois päältä, mutta jos me haluttaisiin nyt kuvata vaikka sitä S-logia ja jättää sinne lopputöihin paljon enemmän vaihtoehtoja värimäärittelyyn, niin päästäisiin käsiksi sinne tuosta Picture Profile-kohdasta. Siitä kun painetaan, niin täällä on muistipaikkoja, josta me voidaan valita joku, tai vaikka tuosta 8. Ja sieltä settingeistä voidaan valita toi S-log 2 tai 3. 3 on vielä vahvemmin antaa vaihtoehtoja. Ja S-login valkobalanssi vaihdetaan sitten täältä valikosta, että siihen ei pääse käsiksi täältä kyljestä ollenkaan. Niin kuin huomataan, niin S-log on paljon harmaampaa kuvaa, mutta jos me halutaan toistaa sitä kuitenkin sillä Rec. 709 väriprofiililla, niin me voidaan laittaa sinne näyttöasetuksista Gamma Display Assist. Tämä kun me laitetaan päälle, niin se edelleen kuvaa sitä S-logia, mutta se toistaa meille sitä Rec. 709. Se on aavistuksen miellyttävämpää kuvata, plus me voidaan käyttää sitä myös valotukseen, että me nähdään about miltä se kuva tulee näyttää ja onko se oikein valotettu. Mutta me pistetään se Picture Profile nyt kokonaan pois päältä. Katsotaan seuraavaksi tuo valkobalanssin vaihto silloin, kun me ei kuvata sitä S-logia. Tuon valkobalanssin saa automaatille kameran kyljestä tuosta White Balance-kohdasta. Kun me siitä painetaan, niin kamera automaattisesti säätää sen johonkin ja muuttaa sitä koko ajan kuvatessa. Sen kanssa kannattaa olla tosi tarkkana, milloin sitä haluaa käyttää, ettei se kuva vaihdu koko ajan siellä. Tuosta kun me painetaan takaisin, niin päästään manuaalille. Sen alapuolella on tuommoinen vipu, missä on 3 vaihtoehtoa. Meillä on preset, sitten on muistipaikka A ja muistipaikka B. Muistipaikka A:han ja B:hen me pystytään ottamaan sitä vallitsevasta valosta valkobalanssi. Jos mä nyt kuvaan tuota valkoista styroksia, niin silloin kun mulla on tuo A tai B valittuna ja mä painan tuolta kameran edestä tuota White Balance-settiä, niin se ottaa siitä sen valkoisen ja kertoo mulle sen kelvin määrän, mihinkä se sen asetti. Nyt se on tallennettuna tuonne muistipaikka A:han, kun mä sitä vaihtelen tuossa. Usein me halutaan säätää se valkobalanssi kelvineillä, antaa sille joku tietty arvo. Silloin me laitetaan toi vipu tuohon preset-kohtaan ja mennään valikkoon. Siellä tuolla ensimmäisellä välilehdellä on VP Preset, eli sinne me voidaan laittaa joko sisä- tai ulkovalkobalanssi tai sitten tuo manuaalinen arvo. Jos mä laitan se manuaalinen white balance, niin tuolta joko valkobalanssin tempsetistä voidaan antaa sille se arvo. Tai sitten voidaan tehdä se sama täältä valkobalanssin setistä, täältä napista täällä edessä. Siitä kun me paidataan, niin päästään tuolla rullalla muuttamaan sitä valkobalanssia. Jos me kuvattaisiin käsivarrella tällä kameralla, niin voitaisiin haluta laittaa se kuvanvakaja päälle, mikä tässä kamerassa on. Se vaatii totta kai yhteensopivan linssin. Nämä meidän kittilinsit antaa vaihtoehdoksi, jos me mennään tuonne valikkoon ja sieltä tuosta ensimmäisestä välilehdestä otetaan Steady Shot, niin tämä linssi antaa meille vaihtoehdoksi tuon standardin. Se jonkin verran vakauttaa sitä kuvaa muistaakseni tässä suunnassa. Jos meillä olisi yhteensopiva linssi, joka antaisi tuon aktiivisen, niin se voisi vielä myös kääntää sitä niin kuin roll-akselilla. Mutta nyt kun me ollaan statiivilla, niin pistetään se kokonaan pois, ettei se aktiivisesti koita vakauttaa sitä kuvaa. Katsotaan seuraavaksi noita näyttöasetuksia, millä pystyy helpottaa muun muassa tarkentamista ja valotuksen säätöä. Sinne päästään tuosta menusta. Siellä on tuo display-valikko. Ja sitten jos katsotaan vaikka tuo Zebra ensimmäisenä. Eli Zebra kertoo meille sen, että jos me nyt laitetaan se kuvaan tuota valkoista taulua, ja mä haluan tietää, että onko se täysin valkoista vai näkyykö siellä vähän sitä tekstuuria, ettei se vaan pala puhki. Nyt jos me laitetaan Zebra päälle, ja se on mulla täysissä, eli 100%, niin nyt me tiedetään se, että kaikki mitä tuo Zebra näyttää, niin se on täysin valkoista, että siellä ei ole sitä dataa enää oikeastaan ollenkaan. Ja sitä ei saa enää palautettua. Eli nyt kun me säädetään aukkoa, niin mä saan sen Zebran pois näkyvistä, niin mä tiedän, että se ei ole ainakaan palannut puhki tuo valkotaulu. Kun kasvoja valaistaan
me tietysti halutaan, että ei kasvot pala puhki. Me voidaan laittaa silloin, käyttää Zebra-apuna sille, että me laitetaan se 70% ja valotetaan se sille, että se ollaan just siinä rajassa, että sitä vähän voi alkaa näkyä tuossa sitä Zebra-kuviointia kasvoissa, kasvojen korkeissa kohdissa. Sitten kun me pidetään se just siinä rajalla, niin me tiedetään, että se data säilyy siellä kasvoissa. Valotetaan se kuva oikein. Display-valikosta löytyy myös tuo peaking, millä pystytään avustamaan tarkentamista. Kun me laitetaan se päälle, niin sinne tulee tuo kuviointi, mikä kertoo meille, että mikä kohta kuvassa on tarkkaa. Sen voimakkuutta ja väriä voidaan säätää myös siitä peaking-valikosta. Noin. Kameran kyljessä on tuo display-nappi, millä voidaan poistaa kaikki tuo ylimääräinen data sitten näytöstä, jos halutaan nähdä oikeasti sitä, mitä kuvataan. Toki se ei poista näitä esim. Peakingia tai Zebraa ollenkaan. Jos me halutaan käyttää tämän LCD-näytön sijasta tätä loopia, niin tuosta näytön päältä löytyy nuo namiskat, niin siitä kun laitetaan se pois päältä, niin sitten meillä tulee kuva tänne etsimeen. Tämän etsimen oikealla puolella on tuo diopterin säätö, millä me saadaan se omalle silmälle sopivaksi. Se ei vaikuta siis kuvan tarkentamiseen, vaan tuon etsimen tarkentamiseen. Tässä näytössä on hyvä muistaa se, että sitten kun se pakataan laukkuun, niin käännetään se sille, ettei se vahingossa taivu siellä laukussa, koska nämä osat on herkästi rikki meneviä. Ja nyt kun me ollaan kuvattu sinne pieni klippi, niin me päästään katsomaan sitä kuvattua klippiä tuosta thumbnail-kohdasta. Siitä kun painetaan, niin me päästään valikkoon. Voidaan valita se muistikortti, jos me käytetään useampaa. Ja tuolta sitten, kun painetaan, niin. Ja siitä voi myös tuosta displaystä painaa. Niin. Noista ääniasetuksista, niin tässä on kameran kyljessä on 2 XLR-sisääntuloa. Tuosta kahvasta löytyy 1. Siellä on myös se linja-mikki sisääntulo kytkin ja toi Phantom virta. Kakkosinputti meiltä löytyy tuolta kameran päädystä. Siellä on myös samat kytkimet. Sen lisäksi valikosta tuolta äänivälilehdeltä me voidaan valita sitten, että mikä meillä ykköskanavaan tulee. Vaikka nyt tuo input 1, jos meillä on tänne liitetty mikki ja sitten kakkoskanavalle me halutaan tämä input 2, niin. Tai sitten me voidaan haluta sinne tämä kameran oma mikki tuosta päältä. Ja äänentasoja voi säätää sitten tuosta kyljestä, kun avataan tuo luukku. Nyt kun meillä tulee kakkoskanavalle tuo kamera oma mikki, niin voidaan tuosta kakkoskohdasta säätää sen herkkyyttä, sen geiniä. Laitan sen 0, niin nyt sieltä ei kuulu mitään. Ja sitten kun se on tuossa 5, niin nyt se pomppii siellä se mittari. Nämä saa myös automaatille, jos sille kokee tarvetta. Siinä oli perusominaisuudet tästä FS5. Kiitos kun katsoitte.